tunnistamisesta vielä, tunnistamisen ongelmia, kun asiaa ei ole pidetty merkityksellisenä ja ei vaan tunnisteta mahdollista vakoilua. Ja tämä havainnointikyvyn puute meillä on kaikilla, meillä on tietoturvassakin ihan sama ongelma, että havainnointikyvyn puute on tämä suurin ongelma. Että meillä saattaa olla vaikka minkälaisia ongelmia, mutta havainnointikyky puuttuu meiltä. Yrityksen sisäinen vakoilu, ulkoapäin tuleva vakoilu, pelätään sitten kalliita oikeusprosesseja, jotka kuluttaa aikaa ja rahaa. Ongelmien vähättely, todisteiden saaminen usein vaikeaa, ulkomaisten toimijoiden kiinni saaminen vaikeaa, katoavat saatuaan kaipaamansa tiedot. Vaatii suurta valppautta tunnistaa varastettujen tietojen käyttöä.